Suomen luonto on rauhoittava ja voimauttava ympäristö, jossa keho elpyy ja mieli virkistyy. Harjumaiseman henkeä salpaava kauneus ja mäntymetsien puhdas ilma ovat houkutelleet matkailijoita Punkaharjulle jo yli 200 vuoden ajan. Tässä jääkauden muokkaamassa maisemassa sijaitsee Kruunupuisto, hyvinvoinnin ja hemmottelun keidas keskellä luonnonsuojelualuetta. Terveyden ja hyvinvoinnin kannalta on tärkeää, että kehosi ja mielesi voivat hyvin. Meillä Kruunupuistossa lepo ja hyvä ruoka, hemmottelu ja terveyshoidot sekä liikunta yhdistyvät asiantuntevaan ja ihmisläheiseen palveluun. Punkaharjun kansallismaiseman voit kokea kaikkina vuoden aikoina. Retket metsässä ja rannoilla rauhoittavat mielesi ja harjun jakamien järvien virkistysmahdollisuuksista voit nauttia monin eri tavoin. Kruunupuistosta voit vuokrata liikunta- ja harrastusvälineitä. Tutkimusmatkoja lähiympäristöön voit tehdä omatoimisesti tai opastetusti ryhmässä. Puistomainen sisäpiha Kruunukeidas tarjoaa luontoelämyksiä helposti ja esteettömästi. Keitaalta löydät ulkokuntosalin, pihapelejä sekä terapiapolut, jotka perustuvat luonnon materiaaleihin. Hyvä ruoka kruunaa päiväsi. Ravintolassamme voit valita noutopöydästä tai à la carte annoksista mieltymystesi mukaan. Kruunupuiston hotellista löydät huoneen juuri sinun makuusi. Villa Urholassa voit viettää onnistuneen loman tai varata koko huvilan yksityistilaisuudelle. Tai vaikka yrityksesi kokouksille. Historiahenkivä ja tunnelmallinen Inkeritalo sijaitsee Kruunupuiston rannassa. Laadukkaat kokoustilamme ja viihtyisät tilaussaunamme tarjoavat erinomaiset puitteet suuremmillekin ryhmille. Kruunupuistolla on lähes 50 vuoden kokemus kuntoutuspalveluiden tuottamisesta. Terveyden ja hyvinvoinnin edistämisen juuret ovat syvät, sillä päärakennuksemme toimi parantolana jo 1900-luvun alussa. Kuntoutustoimintamme lähtökohta on asiakkaan kokonaisvaltainen hyvinvointi. Kuntoutuksen suunnittelu ja toteutus perustuu jokaisen yksilöllisiin tarpeisiin. Kuntoutussuunnitelmassa otamme huomioon asiakkaan tavoitteet, toiveet ja voimavarat. Silloinkin kun tarvitset apua päivittäisissä toiminnoissa, olet tervetullut meille. Esteetön toimintaympäristö ja välitön, lupsakka henkilöstömme tekevät kuntoutuksesta turvallista, toimivaa ja ennen kaikkea mukavaa. Kehitämme moniammatillista osaamista tutkimus- ja kehitystyön kautta jatkuvasti. Hyvinvointiin ja toimintakykyyn panostaminen on myös sijoitus elämänlaatuun. Siksi yhä useampi asiakkaistamme hakeutuu kuntoutukseen tai terveyslomalle omalla kustannuksellaan. Kruunupuiston henkilökunnan asiantuntemus ja ammattitaito tekevät tuosta sijoituksesta kannattavan. Työyhteisölle Kruunupuisto on pitkäjänteinen kumppani. Työhyvinvointipalvelujemme avulla voit löytää konkreettisia ratkaisuja työelämän muutosten tuomiin haasteisiin sekä ideoita työn ja työyhteisön kehittämiseen. Tämä on sijoitus yrityksesi tulevaisuuteen. Kruunupuisto sijaitsee Itä-Suomessa hyvien liikenneyhteyksien äärellä. Savonlinnan seudun kulttuuritarjonta ja nähtävyydet ovat lähellä ja seutu tunnetaan vieraanvaraisuudestaan. Tavoitteenamme on terveytesi ja hyvinvointisi edistäminen hemmottelua unohtamatta. Työmme kuntoutuksen edelläkävijänä on vastuullista ja meille tärkein mittari onnistuneesta työstä on asiakkailta saatu palaute. Teemme työtämme suurella sydämellä. Tule hakemaan terveyttä ja elinvoimaa Harjuluonnosta. Olet lämpimästi tervetullut Kruunupuistoon.